vakiotanssien finaalilla ja toivotetaan tervetulleeksi lattialle pari 193 Timo Savolainen, Heija Mykkänen, Kavaljer Järvenpää. Pari 194 Vesa Mikkolainen, Aila Mikkolainen, Kavaljer Järvenpää. Pari 196 Keijo Vierimaa, Seija Vierimaa, DTT Tampere. Pari 198 Jukka Soikkeli, Aija Soikkeli, Havaneela Espoo. Pari 199 Jaakko Haavisto, Pirjo Penttilä, Uisku Lapua. Ja pari 206 Seppo Mustonen, Rita Nemaster, Vakita Vantaa. Ja aloitamme hitaalla englantilaisella valssilla. Kiitokset kauniista valssista. Siirrytään eteenpäin tangon tahdissa. Tanssijat, olkaa hyvät. Kiitoksia. Seuraavaksi lisäämme vähän kierroksia Seniorikapin tanssijoiden kanssa, sillä vuorossa on Wienin valssi. Olkaa hyvät. Wat weer?
Jatketaan slow foxtrotin merkeissä. Tai ne on oikeastaan tahtia. Tanssijat, olkaapa hyvät. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I think, girl, I'm alive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Kiitoksia Foxista. Sillä välin kun juniori 1C ja juniori 1B latinalaistanssijat valmistautuvat omaan suorituksensa, me jatkamme täällä lattialla seniori 4-tanssijoiden vakiotanssien finaalia vakiotanssien viimeiselle kappaleella eli Quick Stepin. Olkaapas hyvät. Ja näin kiitoksia seniori 4-tanssia. Teidän vakiotanssiurakka on nyt sitten tässä. Kiitos siitä. Sitten meillä on yhdistetty juniori 1C ja juniori 1B.